Mora. Keskiviikko aamu ja tähän pikainen päivitysvideo. Elikkä päivitettävä laitos on Aspire Kleito. Elikkä kuka omistaa Aspire Kleiton, niin nyt siihen on saatavilla lisävaruste. Toki Aspire Kleitoja on myynnissä edelleenkin, eli niitä voi ostaa edelleenkin. Ei se mikään ole kadonnut. Tää on vaan itsellä ainakin henkkohtia monella, jolla Aspire Kleito on, niin tää on hieno päivitys siihen, koska valmis atopäitä jos ei jaksa ostella enää tai kokee sen ei omaksi jutuksi, niin siihen on hei saatavilla nytten RTA-kitti. Elikkä saat itse rakennella koiloset siihen. Elikkä Aspire Kleiton atothan on niitä pitkiä semmosia pötkyläisiä, missä oli höyryputki samassa, pitkiä koilosia, ja nyt saat tosiaan tehtyä siitä RTA-tankin. Sitä nyt tarkenna mihinkään. No, hei, tähän. Tässä. Tohon noin. Tarkenna. Ei. No nyt. Kleito R... No, mihin se häviää? Kleito RTA vai... Mutta elikkä... Tää on hieno ele. Tää oli klearamisaattori, kun mä ostin tän, ja nyt tää on RTA-tankki. Tää on hieno ele. Tämmösiä niinku lisäfunktioita pitäisi olla monella muulla Supon Klearo-valmistajalla. Jos et tykkää ostaa noita valmiskoileja tai niinku et tykkää väkerellä niitä itse, niin osta niitä. Mitä mä höpötän? Elikkä jos et tykkää väkerellä itse kovastuksia, niin osta valmisatopäitä ja life is great. Mutta jos tykkäät väkerellä itse niitä vastuksia niihin tankkeihin, niin osta muun muassa tämmönen. Tää on Puffilassa. Puffilassa hinta on 16,95. Elikkä ainakin meikäläisen kohdalla niin Kleito heräsi taas henkiin. Hieno homma. Todella hieno homma. Toki toi höyrykammio on sen verran jytky tähän, että nestetilavuutta ei näitä pitäisi aamulla ikinä aloittaa tekemään. Mutta aloitin jo. Tehty mikä tehty. Nestetilavuus toki kärsii, kun tällä Kleiton originaalilla lasilla huitelet menee, mutta toki tähän on nyt, kylläpäs äänenmurroskin tulee vielä tässä. Elikkä toki tähän on samasta Puffilan kaupasta, niin on saatavilla myös 5 millin lasiputki. Elikkä se on tommonen vähän muhkeampi toi lasi tohon. Mahtuu pikkusen enemmän juissia koneeseen. Ihan hyvä peliliike toikin Aspirelta. Mutta toki olisi voinut kuulua tähän kittiin jo sen, niin se olisi ollut vielä hienompi peliliike. Mutta mennään tuonne alakertaan ja katsotaan, mikä näköinen on Aspire Kleiton RTA-kitti. Selviää ehkä paremmin siellä tässä sössöttämisestä mitään se selvä. Mutta mennään alakertaan ja katsotaan, miltä näyttää Aspire Kleiton RTA-kitti. Sinne siis.
Okei. Elikkä... Oho. Nyt tapahtuu jotain valomaailmassa. Elikkä Aspiren Kleito RTA System Kitti saapui Puffilasta tämän näköisessä puketissa. Ja otetaan heti kärkeen vähän zoomia. Näin. Elikkä kyseessä on RTA-kitti, elikkä tankkiahan tästä kitistä ei löydy. Elikkä ensin täytyy hankkia tää kyseinen Kleito-tankki. Tää voit sä tämänkin hommata, mutta tän sä joudut hommaan joka tapauksessa. Mikäli tää on sun juttu. Mutta elikkä Puffilasta saapui tämän näköisessä puketissa. Nothing fancy. Scratch and sniff. YMS. Mutta tässä on itse kitti-osio. Elikkä kyseessähän on siis uudelleen rakennettava atomisaattori, jotenka ei tarvi ostaa erikseen vastuspäitä, vaan tähän kyherellään ne vastuspäät ihan issekseen. Elikkä itse RPA-pohja, millä nimellä nyt haluaa kutsuakin. Ja se on niinku tuon näköinen ja Aspiren pumpulia tulee mukaan. Joo, kiva juttu. Ja sitten aika huvittavaa. 78 O-rengasta. Plus 6 joukolla avain ja vararuuveja. Eli tuohon postin tolppiin postin vararuuveja. Mutta näitä O-renkaita on tässä 78 varaa. Ja toki tämän lodion pohjalla oli sitten manuaali, mikä on aika yksiselitteinen manuaali. Tässä ei hirveästi, itse asiassa tässä mitään manuaalissa hirveämmin niinku tarinaa ole, että kaikki pitää itse hokata. Mutta tässä on itse RPA-pohja. Mä nyt kutsun tätä RPA-pohjaksi, koska no, RTA-pohja ihan sama millä nimellä kulkee, mutta tässä ei montaa niinku liikkuvaa osaa oo. Elikkä Kleito RTA, CE-merkintää, pohjasta ilmareikää, ilma kulkee sitä kautta ja tässä on niinku, otetaan tähän rinnalle Kleiton, puretaan sitä Kleitotankki, täällä on nyt oletuksena vastus sisällä, eli tämän näköinen oli siis Kleiton vastus ja tässä on RTA, eli korkeus on täsmälleen sama, eli pohjakosketus tapahtuu plussapinniin tuolla väkäsellä. Vähän on muhkeampi kaveri kuin tämä valmisatopää, mutta ei paneuduta tuohon valmisatopäähän nyt sen kummemmin, mutta eli höyryputki on samassa häräpäkkeessä, kaikki on niinku yhtenäistä. Toki tämä höyrykammio tästä lähtee irti kierteellä näin. Ja täällä oli valmis Dual Clapton setupi ja tällä setupilla mä nyt tämänkin revikan meillä pietä, vaikka nää nyt vähän on jo nuhujuuntunut, mutta yllä tällä mennään tää läpi. Elikkä nesteen syöttö tapahtuu, nää on suhteellisen isot nää nesteen syöttöreijät täällä, 4 reikää. Eli kun tämä on dual coil, tähän ei ole single coil mahdollisuutta ollenkaan, joten duali joutuu, eli duali tarkoittaa
tuplavastukset, eli kaksi vastusta joutuu rakentelemaan tänne. Eli melko messevät nesteensyöttöreijät menee aika mukavasti. Ainakin mulla meni, mulla on varmaan 8-5-15 suhteella meikäläisen juissi tossa ja ihan komeasti eilisen päivän pöhisi, että ei mitään ongelmia sen suhteen. Mutta tässä ei niinku liikkuvia osia hirveästi ole. Höyrykammio ja höyryputki on yhtenäinen ja O-rengas pitää älä hukkaa sieltä. Toki vara-O-renkaita kyllä löytyy sitten, että vaikka hukkaisikin, niin vielä löytyy 47 kaveri. Mutta tämän näköinen on siis kaikessa komerossa. Ja tää oli nolla. Katsotaas nyt toi muuten. Elikkä RPA-pohjahan ruuvataan tähän Clayton pohjakorkkiin. Kiertellään näin. Tänne pohja kiinni napsakasti. Noin. Otetaan toi täpi tosta, mikä on sormenjälkiä täynnä, niin ruuvataan se siihen ja katsotaan, minkälainen vastusarvo saadaan tälle. 043. Ja puffilla sivuilla näkyykin, että 04 valmis vastukset on väkärelty siihen jo, että ei se ihan hirveästi mettää mennä. Mutta käytetään tätä täpiä nyt tässä. Mä laitan tähän pumpulia ja koitan pysyä kuvassa. Näin, pysy siinä. Elikkä tähän saa melko messevän kokoiset. Olisiko toi, taas perustuu oletuksiin, mutta olisiko toi kolmen millin halkasia about toi vastus. Ja tähän saa melko messevän kokoiset pumpuli. Otetaan sen verran zoomia, niin näkyy tätä pumpulin leikkaus. Tämähän on mielenkiintoista. Mutta melko messevät kokoiset pumpulisoirot saa tähän leikata. Nimittäin eilen, kun ensimmäisen pumpuloinnin tein tälle laitokselle, niin eihän se riittänyt se pumpuli alkuukaan. Ja sehän tuli tuolta röörien kautta sitten läpitte ja sehän ei ollut kiva. Mutta lisäsin pumpulin määrää, niin johan rupesi börkkimään. Elikkä meikäläinen ottaa nämä uloimmat kerrokset tästä pumpulista pois. Ja tää on taas tämmöstä pörhäkkää. Kaikki perustuu näissä vastusrakenteluissa tuohon pumpulin ilmavuuteen ja pörhäkkyyteen, niin homma toimii, kun pumpuli on ilmavaa ja pörröisää ja pörhäkkää. Elikkä tuupataan se vastuksesta läpi. Melko naftinolainen, mutta Clapton vastuksilla saa hieman nafti ollakin. Pysytäänkö näin kovissa? Sitten seuraava kaveri, otetaan noin uloimmat kerrokset pois. Pyöritellään. Ja toivotaan, että se menee tästä. Noin. Ja melko nafti, mutta liikkuu toki vielä. Näin. Nyt siinä on kaksi hemasevaa pörröpäätä. Ja melko pitkäksi kannattaa jättää noi hännät. Melko pitkäksi, koska huomasin ainakin ekalla kerralla, että ei liian lyhyeksi, niin lopputulos oli hyvinkin kostea. Näin ikee. Elikkä siinä on nyt pörröpäät ja vähän pörhentelen niitä. Pörhentelen niinku tähän tyyliin. Joo. Näin. Ja sitten lähdetään sulloon. No. Elikkä
Tuolla näkyy nesteen syöttö, eli tuolla kuvissa. Tuolla näkyy nesteen syöttöreikä, niin tämä jokainen pumpulin pää tulee tuohon reijän kohdalle sattuu. Mitä ihmeellistä insinöörityötä. Mutta eli tänne lähdetään, täällä on tämä kolo tässä reijän kohdalla. Ja tänne sitä on nyt pakko lähteä sulloon, mutta toivotaan, että toi pumpuli pysyy tuommoisena ilmavana. Että ei sinne nyt ihan junttaan tarvitse lähteä. Mutta melko paljon saa olla pumpulia. Kuten todettua, niin vähän siinä tämä, että onko tässä liikaa, mutta katsotaan. Mutta näin vältytään siltä, että tämä kuseksii alleen tämä. Mikään ei ole hirveämpää kuin tankki, joka kusee nesteet läpi. Näin. Ikeä. Elikkä, en tiedä pysynkö mä kuvassa, mutta projekti on jo niin pitkällä, että elikkä sinne vaan. Ja niin kuin todettua, niin pumpulia saa olla kyllä paljon. Ja pidetään huoli, että tässä on ilmareikä tässä näin keskellä. Pidetään huoli, että pumpulia ei mene sinne reikään tonne. Vaan pidetään tää väli niinku auki, että pääsee ilma kiertään tuolta, koska ilma tulee tuolta alhaalta käsin ja vastukselle ja siitä sitten jatkaa matkaa yläkertaan. Elikkä koitetaan pitää pumpuli pois tuosta ilmareijästä, mutta näin ikään. Elikkä tältä näyttää pumpuloituna ja sieltä pilkottaa pumpulia, sikäli mikäli mitään pilkottaa ja näkyy, sieltä pilkottaa ja sieltä pilkottaa. Elikkä kaikkiin neljään nesteen syöttöreikään, niin sieltä pitäisi pilkistää pumpuli, koska jos sieltä ei pilkistä, niin suuri vaara on olemassa, että tulee tuolta ilmareijää kautta nesteet pihalle ja sehän ei ole kivaa. Elikäs näin ikä. Ja sitten voidaan kostuttaa nämä pörröpäät. Vähän silleen näpsäkästi. Ei lähdetä uittaa niitä, mutta kostutetaan. Kostutetaan silleen mukavan kosteiksi. Nei. Näin. Ei tarvi uittaa niitä, mutta näin, että ne on mukavan kosteet. Kyllä. Ja sitten laitetaan lasi paikalleen. Eipäs muuta laitetakaan. Vaan höyrykammio ja höyryputkiosio. Elikkä vastukset ei saa olla sitten, kun itse rakentelee tähän vastukset, niin ei saa olla niin isot, että ne ottaa tähän höyrykammion seinään kiinni, koska silloin ollaan oikosolussa ja silloin ei tää homma vetele. Elikkä eikä toki taas myöskään niin korkealla, että ottaa kiinni tähän kammion kattoon. Mutta höyrykammio ja putki yhdistelmä ruuvataan napakasti kiinni, näin. Ja todetaan tässä vaiheessa, että vielä näyttää 0,43. No nyt se elää vähän, mutta joka tapauksessa, jos ei se näyttäisi samaa vastusarvoa, niin se olisi oikosessa silloin, jos se kovinkin paljon elää.
Mutta sitten ruuvataan itse lasipaikalleen. Näin. Ja katsotaan nyt, kuinka paljon tämä imee juissia koneeseen. Mulla on tässä 4 milliä tasan tarkkaa nestettä. Ja olisiko toi ollut 3,5 millin tuolla valmisatopäillä tämä tankkikapasiteetti. Mutta katsotaan, kuinka paljon tänne menee juissia tällä RTA. Millähän mä nyt saisin tämän silleen, että näkyisi jotain. Ruvetaan tuuppaan. Eli 4 milliä oli lähtökohtana. Ja mulla oli oma kutina, että olisi maks 3 milliä menisi tänne. Mutta katsotaan. Alkaa pinta lähestyy. Nyt on niin piripinnassa. Ja itse asiassa 2 milliä about. Näkyyköhän missä. Eli nestetilavuutta tällä lasilla noin 2 milliä. Ja toi on meidän aivan piripinnassa. Et kun mä sanon, että se on 2 milliä nestetilavuus, että millillä meni pieleen taas. Ja kuten todettua, pankkitilillähän se olisi iso juttu. Ja ruuvataan top cap ja rip tip -osio paikalleen napakasti ja näpsäkästi. Ja todetaan, että neste pysyy sisällä ja näin. Katsotaan yläkerran kuvissa, että onnistuuko toi vikkaus. Että Toki kannattaa pitää nämä sitten nämä ilmaslotit kiinni, kun täyttää tätä tankkaa siis. Meikäläisellä jäi ne auki, mutta sen verran hyvin on toi vikkaus nyt onnistunut, ettei siellä mitään läpi tullut ainakaan. Mutta 2 milliä menee todistetusti nestettä tämän lasin kanssa tankkiin, jotenka ollaan ihan standardien rajoilla. Kyllä. Mutta ei mitään, mennään tosiaan tonne yläkertaan ja katsellaan, kuinka tää kaveri höyryää sinne siksi. No niin. Otetaan tästä täpistä pois tää. Ja survataan se futsain niskaan ja katsotaan. Katsotaan, mitä Vesseli sanoo. Iskeekö dry hittiä vai mitä tekee, mutta yhtään nestettä ei tule läpi. Tätäs nyt lähdetään alakerran kautta liikkeelle ja nostellaan watteja sitä mukaan. 043. Mennään 30. 30 wattia futsai. No. Siitä näkyy. 30 wattia. 043. Ja vedetään vähän, ei ihan täysin aukinaisilla röörillä, vaan vähän kiinni. Aavistuksen kiinni. Katsotaan, kuinka iskee tulta. Saadaanko mitään kuvi? No niin. Pöhisee. Joo, kyllä. Ensipaikutelma. Maku tulee hienosti. 30 wattia aika hillityllä. Koska kyseessä on Clapton vastukset ja Clapton vastus tarvii tehoja sen verran, niin ihan hyvin tuli silti 30 wattilla jo. Nostetaan nyt samantien 3,5. Mennään 5 wattin pykälissä. 35 wattia.
Hienosti, hienosti. Maku tulee hienosti. Maku on kyllä niinku todella hyvää luokkaa. Otetaan tuosta vähän. Puhdistetaan makupalettia vähän. Nostetaan wattit 40. 40 wattia. Noin, siellä näkyy. 40 wattia, katsotaan. Hienosti. Hienosti pöhise. Eikä iske kuivaa ollenkaan. Hyvin tuntuu vikkaava. Ei sitä nyt varmaan siinä näykään, mutta ei tuu nestettä läpi yhteen. Nostetaan 50 wattia. 50 wattia. Noin. Katsotaan. Nyt pitäisi olla lämpöisemmät löylyt jo, että... Kyllä! Nyt alkaa olemaan. Nyt on hyvä. Nyt alkaa niinku vähän lämpeneä, mutta ei ole mikään kuumat. Nyt on sen passelit. Iskyt wattia. Ja hienosti iskee ja ilmakuplaa. No ei. Mutta toi on aina hyvä merkki, että ilmakuplaa nousee, koska se on merkki siitä, että vikkausta tapahtuu. 55 wattia. Katsotaan, onko liikaa tällä. Ei, tää nyt liikaa ole. Lämpenee, mutta... Kuka tykkää, mistä tykkää? Ehkä 5... Mistä 50 oli? 52. Ihan hyvä. 50-55 on ihan passeli, että tota... No tempasta nyt se 60 ja katsotaan, meneekö överi. No. Ei merkittävästi muutu. 50-60 wattia. Mä melkein sanoin, onkohan tässä mitään. No ei tässä nyt tietenkään mitään mainintaa tälle setupille on, mutta kyseessä on tota Glatton vastukset, niin tarvii tota tehoa sen verran, että ei kannata ihan 30 wattin värkillä lähtee puskemaan. Okei, tää Claytonhan nyt tarvii noissa valmisatopeissakin jo aika messäviä tota löylyjä. Tässä on tää valmisatopää. Katsotaan, mitä siinä lukee. Siinähän lukee, että tää on 0,2 valmisatopää. 55-70 wattia. 40 wattisella laitteella ei oikein Clayton herää henkiin, mutta 50-60 wattia tälle setupille on aivan passeli. Mutta tota, tämmönen oli siis Aspire Clayton RTA-kitti ja tätähän myy Suomen maassa Puffila ja hintaa 16,95. Voi laittaa tuohon alapuolelle linkin ja käykää hakemaan. 25 kappaletta on jäljellä. Elikkä hyvin on kaupaksi käynyt ja miksei kävisi. Tää on aika piru hyvä. Eikä mikään aika piru, tää on hyvä. Ota hyvä. Hienosti verkki. Edelleen mä painotan sitä, että muistakaa laittaa riittävästi pumpulia. Elikkä aika reilusti saa laittaa tätä pumpulia. Niin, että noi neste
kanavat, noin neljä reikää tuo täyttyy pumpurista. Ei kannata jättää hirveästi sinne tilaa juissille, koska se tulee sitä kautta, se ylipikkaa niin sanotusti toi vastus. Se imee sitä pumpulia, kun sitä nestettää enemmän kuin pumpuli pystyy tarjoamaan vastukselle, jotenka kusemisen vaara, eli vuotovaara on ilmeinen. Mutta ei mitään, tää oli tämmönen revikka. Aika pitkähän tästä tuli, piti lyhyenä pitää tää, mutta nää lähtee aina lapasesta. Ei mitään, jatketaan keskiviikkoaamua ja keskiviikkopäivää ylipäätänsä, kun ei muuta voi. Mutta pysytään höyryssä ja täyttä höyryä päällä. Suosittelen muuta. En huomannut sanoa. Ruusu ja risu ei sen kummemmin. Tää on toimiva. Ruusu ja iso pino. Toimiva. Herätä Aspire Clayton henkiin tällä kitillä. Suosittelen. Ei ole hinnankirjassa 16,95. Kun se, että Clayton makaa nurkassa ja ettei sillä enää mitään. Pysytään höyryssä ja täyttä höyryä päällä. Kiitos taas.